I worship God in tongues. Ja palvon Jumalaa kielillä. And this lady walks up to me. Ja sitten tää yksi nainen kävelee mun luokseni. And I ignored her. Ja mä ensin niin kuin en kiinnittänyt huomiota tähän. Because that's what I do. Mä jätin hänet huomiota, koska näin mä yleensä toimin. I need to worship Jesus. Koska mun tarvii palvoa Jeesusta. And finally she says to me, would you help me? Ja sitten lopulta hän sanoi mulle, hei kuule, voisitko auttaa mua? I said, of course I'll help you. No mä sanoin, totta kai mä autan sinua. Of course I will. What do you want? Mitä sinä tahdot? And she hands me this picture. Ja hän antaa mulle kuvan. And it's a little baby. Siinä on pieni vauva. And it's in a hospital. Ja se on sairaalasta, se kuva. It's tiny baby. Pikkuruinen vauva. It's got tubes running out of it everywhere. Letkuja tulee ja menee joka paikkaan. She said, I need my baby healed. Hän sanoi, että mun vauvani täytyy parantua. I said, you need to bring that baby to me. Mä sanoin, että sun tarvii tuoda tämä vauva mun luokseni. She said, they're not going to let me do that. Hän sanoi, he eivät anna mun ottaa häntä. I said, then ask someone else. No sit mä sanoin, no kysy joltain toiselta. Whoever tells you no. Kuka sulle sanoo ei. Ask someone else. Jos sulle joku sanoo ei, niin kysy sitten joltain muulta, toiselta henkilöltä. She said, I'll do it. Hän sanoi, mä teen sen. I said, I'll be expecting your baby tonight. Ja mä vastasin, että mä odotan näkeväni vauvasi täällä tänä iltana. So I kept the picture. Niinpä mä pidin tämän kuvan. But that night, tuona iltana, there was an ambulance outside. Ulkopuolella oli ambulanssi. When I got to church, there was an ambulance. Kun tulin sinne seurakuntarakennukselle, sinne kirkolle, niin siellä oli ambulanssi. And I walk in the place. Kävelin sisään rakennukseen. And there's a gurney, a rolling bed. Ja siellä on paarit. And it's got machines hooked to it. Ja siinä on kiinni kaiken näköisiä koneita ja laitteita. And I thought to myself, self. Ja mä ajattelin itsekseni, että itse. That's unusual. Tämäpä epätavallista. People don't allow sick people in church. Eihän ihmiset yleensä salli sairaita tuotavan näin seurakuntaan. So I walk over there. Ja minä kävelen sinne. To see what it is. Nähdäkseni mikä on tilanne. And there's a little baby laying there. Ja sielläpä makaa pieni vauva. Now, I never found out what was wrong with the baby at first. En ollut koskaan silloin ensimmäisessä tilanteessa niin kysynyt, mikä sillä vauvalla on vikana. I just climbed up on the bed with the baby. En ottanut selvää sen enempää. Kiipesin vaan siihen paarien päälle, siihen sen vauvan yläpuolelle. And since I'm the best grandpa in the world, ja koska minä olen koko maailman paras iso isä, I held the baby. Niin mä pitelin sitä vauvia. And I kissed this tiny baby. Ja mä suukotin sitä pikku vauvaa. And I put it down. Ja laitoin sen takaisin alas. And I left. Sitten läksin. The baby had things coming, had a thing coming out of the top of its head, out of its arms. Ja sillä vauvalla oli kaiken näköisiä letkuja, jotka tuli joka paikasta, päästä, kallostakin tuli ja käsivarresta joka paikasta. And the mama's crying, a bunch of people are crying over the baby. Äiti itki siinä ja paljon muitakin ihmisiä siinä ympärillä itkivät siitä vauvaa. And I told him to move the baby. I've got to preach. Move the baby. Ja mä sanoin heille, että siitäkään se viekä se vauva pois. I have to preach the gospel. Nyt täytyy sanota evankeliumia. It's not gifts that heal. Lahjat eivät paranna. It's not men that heal. Eikä ihmiset paranna. It's not women that heal. Eikä naiset paranna. It's the word of God that heals. Jumalan sana parantaa. Jesus said. Jeesus sanoi, I sent my word to heal. Minä lähetin sanani parantaakseni. You believe in gifts. Sinä uskot lahjoihin. You follow men of power around. Sinä seuraat voimallisia väkeviä miehiä ympärinsä. I don't. Minä en. I follow the Holy Ghost. Minä seuraan Pyhää Henkeä. He's my friend. Hän on mun ystäväni. And I like him a lot. Ja mä tykkään hänestä tosi paljon. I don't have many friends. Mulla ei ole monia ystäviä. But I've got three pretty good ones. Mutta mulla on kolme aika hyvää. The Father. Isä. Jesus. Jeesus. And the Holy Ghost. Ja Pyhä Henki. That's enough. Sepä riittää. Ha ha.
So they take the baby, had to carry it back to the hospital. Ja niinpä vauva viedään sitten takaisin sairaalaan siitä. So I don't know. I guess it was probably 2 years later. I was just in Australia just now. Ja ehkä pari vuotta myöhemmin olin juuri sitten ihan vastikään käymässä siellä Australiassa. It was either 2 or 3 years, I don't remember. Mä en muista, onko tosta kulunut 2 vai 3 vuotta. And there was this little girl comes up, right? Tulee tällainen pikku tyttö sinne eteen. She's a tiny thing. Pikkuruinen tyttö vaan. And she comes running up and grabs me on the leg. Ja sitten hän juoksee mun eteen, luokseni sinne eteen ja tarrautuu mun jalkaani kiinni. And since I'm the best grandpa in the world. Ja koska minä olen maailman paras isoisä. I started rubbing her hand and praying for. Niin mä aloin silittämään häntä päästä ja rukoilemaan hänen puolestaan. And I picked her up. Ja mä otin hänet ylös. And she hugged me and kissed me. Ja hän halasi minua ja suukotti minua. She wasn't afraid of me at all. Eikä pelännyt minua lainkaan. She says, "Here I have something for you." Ja sitten hän sanoi, "Hei, mulla on sinulle jotakin." And it was a picture of her as she is now. Ja se oli kuva hänestä sellaisena kuin hän oli on nyt. I said, "Thank you, baby." Ja sanoin kiitos kultaseni. That's a nice picture. Onpa kaunis kuva. And that's when the mama came up. Sitten äiti tuli perässä eteen. And told me the story. Ja kertoi mulle tarinan. She said, "This is the baby that was on the gurney last time you were here." Ja hän kertoi, että tämä on se tyttö, joka oli siinä paareilla viimeksi, kun oli täällä. She didn't have gums. Hänellä ei ollut ikeniä. No gums. Ei ollut ollenkaan ikeniä. No teeth. Eikä hampaita. No ears. Eikä korvia. Two organs were not even formed in her body. Hänen kehossaan ei ollut kahta tärkeää elintä edes muodostunut ollenkaan. When they brought her back to the hospital. Kun hänet tuotiin takaisin sairaalaan. About 2 or 2.5 days later, the machines in the hospital room started buzzing. Noin 2.5 päivää myöhemmin siellä sairaalassa, niin ne koneet siellä hänen ympärillä alkoivat hälyttämään. So the nurses go running in, they call the doctor. Ja sairaanhoitajat ryntäilee siellä ja soittaa sitten lääkärille. The doctor comes in. Lääkäri tulee sisälle. To find ears on the baby. Ja löytää korvat vauvan päästä. Gums on the baby. Ja ikenet. Teeth in the baby's head. Ja näkee myös hampaat siellä vauvan suussa. Okay, you're doing fine. And they checked the baby out, run all sorts of tests on the baby. Ja sitten he tarkastivat ja tutkivat tämän vauvan, tekivät kaiken näköisiä kokeita. The two organs that were not there were there. Ja ne kaksi aiemmin puuttunutta sisään elintä olivat nyt siellä. It's called the creation of God. Sitä kutsutaan Jumalan luomistyöksi. So I need you to want that with me. Ja nyt mä tarvitsen sitä, että sinä tahdot tätä yhdessä I need minun you kanssani. Say, I want that. Mä haluan, että sinä sanot, minä tahdon tuon. I want the creation of God. Creation minä of God. Tahdon Jumalan luovan voiman. I want it. Minä tahdon sen. I want it. Mä haluan sen. I want it. Mä haluan sen. I want it. Mä haluan sen. Come to me. Tule mulle. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Power of the gospel. Evankeliumin voima. Come to me. Tule minun luokseni. In